Tervetuloa Arjen Alkemia-podcastin pariin. Täällä Sini ja Sanna ja tänään me jutellaan vähän noista meidän aihealueista. Eli käydään vähän läpi sitä, että mitä tarkoittaa testipohjainen ravitsemus, mitä tarkoittaa, hetkinen, hyvinvointi Hyvinvointi. ja mitä tarkoitetaan henkilökohtaisella kasvulla. Eli käydään tämmöinen niinku Kyllä, termistöpläjäys, että ollaan kaikki sitten samalla kartalla. kyllä. Ja toivotaan, että tällä kertaa meidän linjat on hyvässä kunnossa. Pahoitellaan sitä ensimmäisen jakson alun äänikatastrofia, kun se ei sitten ihan kuulunutkaan. Mutta ensinnä, ennen kuin lähdetään liikenteeseen, niin ihan hirveän suuri kiitos teille kaikille, jotka olette meitä kuunnellut, kysellyt, laittanut palautetta. Laittakaa Ne meille on ollut ihania. palautetta, toivokaa aiheita. Vieraista on jo kysytty, niitä ei paljasteta ihan vielä. Se tulee sitten vähän tuonnempana. Ja sekin riippuu vähän aihealueesta, että mistä te haluaisitte, että se ensimmäinen vieras kenties sitten olisi. Mutta mä oon niin nauranut täällä nyt tällä viikolla, kun mä oon keksinyt meille semmoiset työnimet, kun me ollaan niin kuin äly ja väläys. Eli mä oon ehkä sitten se väläys, näkisin, ja Sini on meidän äly. Eli tänäänkin, kun näitä termistöjä käydään läpi, niin mä käyn sitä ehkä vähän sillä lailla sannamaiseen tyyliin, vähän silleen niin kuin eri lailla, ja sitten Sinillä on kaikki tietopohja, ja kaikki se osaa sitten selittää ne ehkä silleen niin kuin fiksummin. Eikö? No, katsotaan. Mä olen siis hyödyntänyt tekoälyä tässä, että sillä tasolla ollaan Niin. tänään. Joo, mutta jos lähdetään liikkeelle siitä ihan ensimmäisenä, Sanna, että mitä tarkoitetaan testipohjaisella ravitsemuksella, niin haluatko sä kertoa? No, jos ajatellaan testipohjaisuutta, niin mä lähestyisin tätä nyt, ennen kuin menen ihan tähän meidän termistöön, niin vähän silleen, että miten ihmiset ajattelee monesti tätä asiaa, tai tämä on niin kuin mun näkökulma, että miten mä oon kokenut tässä aikana, kun mä oon tätä tehnyt, miten ihmiset ehkä ajattelee. Jos me ajatellaan ihan testipohjaisuutta, niin silloinhan me puhutaan testistä. Jonkunlaisesta tavasta mitata meidän kehoa, millä tavalla se toimii. Se voi olla laboratorioverikoe, se voi olla joku urheilusuoritus, että hiihetään jossakin matolle ja katsotaan, miten sun happi kulkee ja miten muodostuu laksaattia sun muuta. Tai se voi olla joku muu tällainen tapa. Ja aika harvoin meillä mitataan sitä meidän kehon tilaa sen ravitsemuksen näkökulmasta, mitä me taas tässä tehdään. Ja näin, ja se on ehkä ihmisille semmoinen vieraampi asia, ja ehkä vähän semmoinen, että no ei mun tarvitse tietää, en mä halua tietää, mä en ehkä usko siihen. Jos ajatellaan esimerkiksi, miten mä monesti ihmisten kanssa puhun tästä asiasta, niin mä sanon, että no, aloitatko vaikka jonkun lääkkeen, jos ei sua ensin testata, jos ei sua tutkita, että tarviiko sä sitä, jos sua ei sit määritellä, että mihin sä tarvitset sitä lääkettä ja minkä verran. No en tietenkään, eihän mä nyt aloita, jos ei mulla ole reseptiä johonkin lääkkeestä, onhan se nyt ihan eri asia. Niin kyllä, mutta mä oon pohtinut tätä omalta kannaltani äärettömän paljon viime aikoina siltä kantilta, että miten paljon minä olen syönyt purkista vitamiineja, vaan sen takia, että joku on sanonut, että se on hyvä. Biotiinit ja hei, kuparit ja aina syksyllä ihan älyttömästi sinkkiä. Mulla on aina sanonut, että syöt ihan älyttömästi sinkkiä, jos susta tuntuu yhtään siltä, että tulee flunssa. Ja D-vitamiinia pitää syödä ainakin sen ja tämän ja tuon verran. Mutta sitten se, että hei, miksi sä syöt, jos et sä tiedä tarviiksesi? Mm. Tätä mä niinku ajattelen sillä testipohjaisuudella, että niinku vähempi on enempi. Et ei ehkä mitään turhaa, koska eihän kukaan ehkä halua syödä turhaa mitään lääkkeitäkään. Siis joo, äh, nimenomaan. Ja sitten jotenkin mä tässä pääsin semmoiseen niin kuin johtopäätökseen, jos niin voisi niin kuin sanoa, että siis nimenomaan se, että se testipohjaisuushan perustuu siihen, että me voidaan testata, ei tarvi arvailla. Ja mulla muutenkin on niin kuin mun
työskentelyssä on käytössä testipohjaisia muitakin välineitä, ja se on toki ollut se, mikä mua on sitten myös niin kuin tässä testipohjaisessa ravitsemuksessa Mm. kiehtonut niin kuin ihan etunenässä, koska mun mielestä se on niin kuin ehkä toisaalta, siis kun meillä on ihan valtavasti sitä tietoa tänä päivänä saatavilla siitä, että miten, miten syömällä ja juomalla ja nukkumalla ja kahvia välttämällä ja liikkumalla ja niin edespäin, niin miten sitä niin kuin oikeasti niin kuin pysyisi kunnossa ja voisi hyvin ja niin edespäin. Mutta sitten kuitenkin ää, se vinkkiviidakko, mitä tuolla somessakin Mm. on, niin siis sehän on ihan kamala. Ja siis toki ne on niin kuin, täytyykin aina suhtautua niihin somessa liikkuviin 5 vinkkiä siihen tähän tuohon, niin tavallaan sillä moodilla, että ne on niin kuin vähän semmoisia yleistyksiä. Ja sitten tavallaan, että ne on niitä yleispäteviä ohjeita. Mutta mä oon itse esimerkiksi törmännyt niinku siihen, että mun on tosi vaikea siis tuottaa ees someen nykyään semmoista sisältöä, että mä sanoisin, että teen näin, niin siitä seuraa tätä. Mm. Koska mä tiedän sen testipohjaisuuden kautta, että se ei todellakaan mene niin, koska niin kuin se, että mikä sopii mulle, niin se ei sovi välttämättä sulle. Ja sitten taas, niin kuin jos mitataan vaikka rasvahappoja, niin sitten se, että mun tilanne voi olla ihan eri kuin sun tilanne. Mm. Eli siis tavallaan, että ne ei niin kuin mene yksi yhteen, koska meidän kehot kuitenkin on yksilöitä ja ne toimii eri tavalla. Kyllä. Ja tähän nyt tästä heti otettava kiinni. Huomaatteko, miten ihanasti ilta-aurinko alkaa paistaa tänne mun studioon sisälle. Niin otan kiinni tähän, että kaikki ei välttämättä sovi kaikille ja kehot toimii eri lailla. Niin Mm, miten ajatellaan sitten sitä, siis olen ajatellut tätä itse, että miten joskus olen voinut ajatella asioista niin, tiedätkö, typerästikin, että jos ostat jonkun vitamiinipurkin jostakin kaupasta tai luontotuotekaupasta, tilaat netistä tai jostakin. mm, Ja siellä on yleismaailmallinen ohje, ota 2–4 tablettia. Tai mm, syö tätä 3 tablettia, tätä 4 tablettia, ja tätä tämän verran, jos olet tänne tämän kokoinen ihminen. mm, Niin tavallaan se, että sit kun nyt mullakin oli purkkia ja purnukoita ja vaikka ja mitä, ja otat kynsiin sitä ja hiuksiin tätä ja sitten ja se, että mistä mä tiedän, että ne toimii siellä kehossa oikein. Ja miten mä mm, voin luottaa siihen mututuntumaan, koska eihän mulla ole siitä mitään tietoa. mm. Ja Joo, ja siis jatka vaan. Niin, ja just se, että jos se toimii sulla, niin sehän ei välttämättä toimi mulla, koska meidän Mm, kehotkin on erilaisia. Meidän puutteet on nimenomaan. erilaisia. Mm, niinpä. Joo, ja siis justiinsa tuo, mitä sanoit, niin, niin tavallaan se, että sulla on ollut nimenomaan se tapa toimia, että sä oot käyttänyt lisää ravinteita. Mutta jos ajatellaan Mm. mua, niin mä en ole taas ää, historiassani käyttänyt lisää ravinteita koskaan muulloin kuin raskaana ollessani, koska mä oon vakaasti uskonut siihen, että jos mä syön monipuolisesti ja suht terveellisesti ja niin edespäin, niin että se riittää, että mä saan siitä ravinnosta kaiken sen, mitä mun keho tarvii. Ja mulla on Mm. ollut jopa semmoinen, tiedätkö, pelko, että jos, että voinko mä saada liikaa. Että jos mä ottaisinkin jotakin monivitamiinia, niin voinko mä saada sitä liikaa? Mulla se on ollut, niin kuin, tiedätkö, näin päin. Ja, Joo. ja sit sehän oli niin kuin kauhean sokeraava, että siinä vaiheessa, kun mä oon sitten lähtenyt testaamaan itseäni, niin, niin kyllähän mä oon siis monessa suhteessa, kun mä oon lähtenyt testaamaan itseäni ja omia kehon toimintoja, niin, niin tavallaan se näkymähän on ollut sitten toisaalta vähän karu, koska niin kuin tavallaan sieltä on sitten lähtenyt mureentumaan ne uskomukset siitä, että ehkä se, miten mä oon ajatellut ja mihin mä oon uskonut, niin se ei niin olekaan sitten pitänyt paikkaansa ja se ei olekaan niin kuin turvannut sitä mun Mm. niin sanotusti selustaa. Niin, joo, mä oon ollut, ja mä oon ehkä ollut aina semmoinen kausiluonteinen
Joo. lisäravinteiden käyttäjä. Ja sitten joku, jos on sanonut, että mä oon käyttänyt sitä ja se on toiminut mulla tai jotain, mutta mä en ole ollut koskaan mikään semmoinen, esimerkiksi mä en ole käyttänyt koskaan mitään omegoita aikaisemmin. Mä oon Mm. syönyt sitä D-vitamiineja, sit mä oon ottanut heistä sinkkiä hevosen annoksen aina, että mulle on mennyt tulla flunssaa. Joo. Sitten mulla on ollut aina D-vitamiinia, kaikista suurin annostus, mitä on voinut olla. Mutta se, mistä mä oon aina kärsinyt, iän päivän aina, niin on todella huonot kynnet. Äärettömän, mulla on hyvä tukka, mutta se on ärsyttävä. Mm. Se on inhottava. Siis se kasvaa tosi hyvin, mutta sitten se on laadultaan semmoista Höttöstä. niin ja liukasta ja semmoista ohutta ja semmoista ärsyttävää. Se on niin kuin tosi ärsyttävää. Ja sitten mulla on ollut aina oikeastaan aikuisiällä, kun mä oon ruvennut noita lapsia tekemään, niin huono iho. Ja mä oon niihin koittanut, hei kaikki seleenit ja sinkit ja syönyt parapahkinoita, hei kansi, mä oon kikka niitä isoja vaikka ja kuinka ja paljon ja miten päin. Mutta mä oon aina ajatellut taas sen niin, että mun tarvii saada jotain lisää, koska ne mun Mm. kynnet ei ole vaikka ollut hyvässä kunnossa tai se mun tukka on semmoinen ihmeellinen. Niin mä oon aina, vaikka siis oon pyrkinyt nyt viimeiset 15 vuotta syömään todella, todella nuukasti, tarkasti, tehdä itse kaikki. Niin kyllä Mm. mäkin, kun mä ensimmäisiä testejä tein, niin kyllä mäkin ajattelin, että tämä on morjas. Ja mä oon siis käynyt esimerkiksi Niinpä. puhdilla testaamassa itseäni vuosittain, aina kaikki laajat Mm. verikokeet, koska meillä on 10 ensimmäistä kansansairautta isän puolelta sukurasitteena tulossa, että ole hyvä, siinä on sulle ja pari juttua vielä sitten mutsin puolelta, niin tavallaan niin kuin se, että mä oon ollut hirveän nuuka siitä, että minkälaiset mun veriarvot on. Mutta eihän siellä sitten taas mitään, että se on pieni verenkuva tai iso verenkuva ja kolesterolit ja verensokerit ja niin kuin näin. Joo. Mutta siis sä sanoit taas niinku, tosi tärkeän jutun, että sä oot käynyt niinku nimenomaan ennaltaehkäisevässä Kyllä. mielessä ottamassa testejä. Ja mä oon siis miettinyt tätä asiaa niinku myös sillä tavalla, että mm, joskushan on se tilanne, että kun ottaa vaikka palasen öljylisän käyttöön, niin, niin sitten se, että varsinkin jos on päätynyt ottaa vaan öljyn käyttöön, että ei olekaan testannut, on ajatellut, että Mm. okei, että tästä on mulle hyötyä. Ja näin on ottanut öljyn käyttöön. Ja sitten jos tavallaan niin kuin on lyhyen aikaa käyttänyt sitä öljyä, eikä ole ei ole tavallaan tunnistanut siitä jotakin aivan, tiedätkö, semmoista ekstra hyötyä, niin kuin että olisi tukka yhtäkkiä ruvennut kasvaan, tiedätkö, niin kuin kilometrin paksuisena tai Mm. niin kuin jotain muuta tämmöistä. Niin mä sitten olen tätä niin miettinyt, että sehän on siinä kohtaa niin tavallaan ollut semmoinen kokeilu, mikä voi olla tosi helppo sitten lopettaa. Mm. Ähm, mutta että tavallaan niin se, että no jos sä et tunne hyötyä siitä, niin ok, et tunne, mutta että voisiko silti ehkä jatkaa, jos niin ymmärtää tavallaan sen syvällisemmän merkityksen sille asialle, koska se, että ethän sä sen elintapaa sairauden hiipimistäkään tunne välttämättä sun kehossa. Et sä välttämättä tunne sitä, että sun verenpaineet on koholla. Et sä Mm. välttämättä tunne mitenkään sitä, että sun kolesteroliarvot on koholla. Ja, ja kuvasta sitten, Verensokereista kun ne tulee puhumattakaan. verensokereista Mm. puhumattakaan ehdottomasti, ja sitten, että ne tulee tavallaan jossain vaiheessa sen semmoisen kontrollikäynnin yhteydessä vähän shokkina, ja sitten ollaankin ehkä jo aika pitkällä. Mm. Ja tämä on niin kuin, nyt päästiin, sitten jos tämä lähtee niin kuin lapasesta, niin sanoo, että nyt Sanna suu kiinni ja Joo, tukka joo. suuhun. Mutta mun lempiaihe on tämä tyypin 2 diabetes. Ja mä oon Mm. aina sanonut sen, siis jos mä jotakin toivoisin, niin sitä, että kun ne sokerit nousee, niin takahampaita särkis jukolisten niin paljon, ettei pystyisi olemaan. Koska se on maailmankaikkeuden ärsyttävin, vaarallisin ja kaikista helpoiten ehkä vältettävissä olevakin sairaus, mutta sitä pidetään semmoisena, että se ei siitä näin, mitään. Ja sitten lääkärit
tulkitsee, verensokerit vähän nousee, no katsotaan, no seurataan, no voisit jotakin ja voisit jotakin. No ihminen, jolla ei lähtökohtaisesti ole semmoista itsestään huolehtimisen semmoista taikaa, tai siis halua, niin eihän se lähde muuttaa välttämättä mitään. Mm, mm, Ja sitten kun se sokeri siellä pikkuhiljaa nousee ja nousee ja nousee, niin se koko ajan tekee siellä meidän elimistössä sitä tuhoa. Se koko ajan tekee siellä sitä sabotaasia sinne meidän verisuonille ja sille insuliiniresistensille ja sille haiman toiminnalle ja kaikelle. Ja kun se on vaan vähän väsyttää, no mä oon väsyttää ollut vähän rankka päivä töissä ja vähän paino nousee, no se on nyt, hei, keski-ikä on tullut ja eikä mitään ja ostetaan isompia housuja ja tavallaan niin se. Sitten kun päästään siihen, että saadaan se diagnoosi ja ne sokerilääkkeet, niin siltikään ei välttämättä muuteta mitään, koska otetaan napponen mm, kuuleelta, pistetään insuliinia ja jatketaan samalla lailla. Niin mä en niin kuin, mun sielun elämää vastaan sotii se, toki se on tavallaan oireeton sairaus, mm. ennen kuin sit kun tulee ne tosi pahat oireet, niin sitten yleensä ollaan jo siinä pisteessä, että pitää tyyliin katkaista jalkaa tai jotain muuta. Että sitten tuhot on jo tosi isoja. Niin, että jos mä jotakin saisin tuolta luojalta semmoisen pyytää, niin että se olisi aina, kun se sokeri nousisi, niin särkisi vaikka niitä hampaita sen takia, että ihmisille tulisi semmoinen olo, että mun on pakko tehdä tälle jotakin. Koska jos sulla särkeet ottaa selkään, tai sun Mm, olkapäähän mm. kolottaa, tai sun sydämeen ottaa, niin sähän meet lääkäriin, ja sähän elät tavallaan ainakin sit hetken aikaa niin, kuin se lääkäri sanoo, että ne oireet häviää. Se selkäkipu tai oli se mikä vaan. Mutta se, että miksi se on sitten vaan niin kuin, tavallaan se, että sitä ei haluta, että sitä koskaan ei tule. Jos me ajatellaan, että sulle sanotaan työterveyshuollossa, että sokerit on vähän noussut, niin kun saatat siitä kopiin, teet niitä tiettyjä muutoksia sinne sun elämänrytmiin, pidät huolta siitä sun unesta, siitä sun ravinnosta, lisäät sinne niitä kuituja, lähdet lenkkeille, muutat niitä elämäntapoja vähän parempaan, niin se esidiabetes lähtee pois. Se kaikkoo. Siihen pystytään silloin vielä vaikuttaa. Mutta nyt ehkä karkasko tämä meidän aihe taas vähän sen tästä, että muutenhan tästä tulee 4 tunnin, jos emme mennä sitten seuraavaan aiheeseen, mitä me käsitellään. Jos me puhuttiin nyt testipohjaisuudesta ja nyt me ollaan jo diabeteksen tämmöisessä syntysyvässä, niin mitä lottoot? Katkeskohan Sini yhteys? Tässä saattoi nyt käydä meille taas niin, että Sini jääty tonne. Mutta otetaan hetki, jos se pääsisi tulemaan takaisin. Nyt se hävisi kokonaan. Pääsitkö takaisin? Pääsin takaisin, ilmeisesti lensin pihalle hetkeksi. Joo, sinä jäädyit, niin minä täällä hei puhuin justiin sitä, että kun puhuttiin testipohjaisuudesta ja nyt ollaan päästy tämmöiseen diabeteksen ripittäytymiseen, niin pitäisikö meidän mennä seuraavaan aiheeseen, että tämä karkaa tämä koko jakso taas ihan mihin sattuu. Joo, joo, ja siis olin nimenomaan sanomassa sitä, että se on tosi tärkeä aihe ja nimenomaan se niin kuin, ylipäätään, että me pystyttäisiin ennaltaehkäiseen asioita, niin se olisi tosi tärkeää. Ja Mm. sitten kyllähän sen huomaa susta, että se on niin kuin sulle tosi, tosi, tosi tärkeä, semmoinen niin kuin sydäntä lähellä oleva asia. Mä oon nähnyt sen Joo, raadollisuuden, oikeasti. Mä olen nähnyt sen no sairauden näin. raadollisuuden. Niin, ja mä en haluaisi kenellekään sellaista kohtaloa, mitä mä oon nähnyt. Ja itse asiassa aika Joo, moneltakin. Ja niin, se on ihan hirveä sairaus. Sitä ei saisi niin kuin missään nimessä ajatella, että se on niin kuin mikään kepponen. Se on taas sporttisairaus niin moneen todella paha juttu. Ja joo, valitettavasti se niinpä. kertoo meidän elintasosta, meidän ruokailutottumuksista ja kaikista. Se on ihan täysin elintapasairaus. Niin, kyllä, Hmm. näinpä. Mutta mennäänkö Joo, hyvinvointiin? mennään Pitää, hyvinvointiin. Joo, jos käytin tässä siis tekoälyä apuna tällä lailla edistyksellisenä hyvinvointialan yrittäjänä. Mutta siis tekoäly sanoo näin, että kuuntele nyt Sanna tarkasti, no että niin, hyvinvointi on moniulotteinen käsite, joka viittaa ihmisen tai eläimen kokonaisvaltaiseen tilaan, jossa yhdistyvät fyysinen terveys, psyykkinen tasapaino, sosiaaliset suhteet ja usein myös taloudellinen turvallisuus sekä elämän mielekkyys. kyllä, Eikö aika Iisas, kattava? kyllä, mutta näinhän se on. Mm, Mietipäs, niin kuin, että jos ei sulla ole se elämä tietyssä balanssissa, tietyssä semmoisessa, että sun on hyvä olla,
siinä sun Mm. elämässä, siellä sun fyysisessä kunnossa, että sä jaksat hyvin, sulla on into, sä pystyt liikkuu, sä huolehdit itsestäsi, sit sulla on hyvä työ, sä viihdyt siellä, sä pärjät taloudellisesti, sulla on hyviä sosiaalisia suhteita, jotka antaa sulle eikä ota sulta. Ja Kyllä. niin kuin, Joo, ja siis tästä niin kuin tavallaan käänteisilmiönä nimenomaan, että kun hyvinvoinnin määritelmä on tämä, niin sitten jos katsotaan semmoisia niin kuin, nykymodernin yhteiskunnan elämän stressoreita, niin ne on nimenomaan ne asiat, että jos siellä on jotain fyysistä sairautta, jos siellä on mielen hyvinvoinnin kanssa jotain, jos ei ole niin kuin sosiaaliset suhteet kunnossa tai sitten on kauhea huoli koko ajan siitä taloudesta, niin, kyllähän se, niin kuin, se silloin ihminen voi huonosti. niin, kyllä. Mm. Ja nyt taas saattaa lähteä vähän pois urilta ja saattaa ehkä olla aika kärjistettykin esimerkki, mutta onko meidän nykyyhteiskunta, meidän nykymaailma semmoinen toisaalta, että se mahdollistaa myös ihmisille semmoisen ajattelutavan, että mulla on asiat hirveän huonosti? Koska onko se ulkopuolelta tuleva, jos ajatellaan nyt vaikka sosiaalista mediaa, Mm. niin Ajatellaan. siellähän, niin, mutta jos ajattelet nyt silleen, että siellähän kun sä seuraat jotain ihmisiä ja siellä vilisee Mm. niitä, niin aika harva siellä sanoo, niin, että tänään menee Mm. ja ei ja yhtään ja Mm. itkettää, tai niitäkin on, mutta siis aika paljonhan siellä näkyy sellaista hienoja maisemia ja ihanaa tänään ja Mm. Elämän sitä niin, että niin kuin tavallaan se, että vaikka siellä elämässä, hyvää puolta. niin, että vaikka Mm. siellä elämässä tavallaan on varmasti jokaisella niitä huonojakin päiviä ja niin kuin ei tule itsekään nyt ihan kaikista paskimpia fiiliksiä jaettua mihinkään sosiaaliseen mediaan, mutta nyt täytyy tunnustaa hei semmoinen asia, että pitkään aikaan, joo, huolta on ollut, murhetta on ollut, aina jos sulla on lapsia, aina jos sulla on vanhempia, mummoja, eläimiä, aina on jotain. Aina on Mm. joku semmoinen pieni tavallaan tapahtuma siellä elämässä, mutta siis sillä lailla, että olisi mennyt ihan äärettömän huonosti tai ollut ihan älytön joku semmoinen vastoinkäyminen, että en selviä tästä, niin en muista. Nyt en muista. Mm. Mutta Niin, mä sanon, että siinäkin on kyse, tiedätkö, niin kuin, siitä mielen joustavuudesta, Sanna. onko mun Että mieli alkanut joustaa? mä luulen, että sun mieli on huomattavasti paljon joustavampi kuin mitä se on ehkä ollut jossain vaiheessa. Joo, Ja siitä me päästäänkin, tiedätkö, taas siihen meidän kolmanteen aiheeseen, eli siihen henkilökohtaiseen kasvuun. Eiks kasvuun. vaan? Niin, Joo, joo, kyllä. Hei, toi oli toi joo. mielen joustavuus. Niin isäntä sanoi aika usein, että sä oot niinku vanhentunut, että sä oot tasoittunut. Voihan sekin olla. Sä voit sanoa, että musta on vaan tullut Sun öö, joustava. Mun mieli on joustavampi. alkanut jo. Mutta joo, ja se ajattelutapa, niin kuin oli jo siinä ensimmäisessä jaksossa puhetta, niin se Mm, ajattelutapa mm, on muuttunut semmoiseksi, niin kuin, mä luen sulle yhden. Mä sain aivan ihanan kuvan yhdeltä mun asiakkaalta, jonka kanssa käytiin verikokeita läpi ja puhuttiin muutenkin paljon kaikkea, niin hän laittoi, siis on lomamatkalla, niin siellä oli tällainen, että ilman hulluja unelmia ei synny viisaita päätöksiä. Mun mielestä tämä oli äärettömän, mä tulin tästä, mä sanoinkin, että viisas taulu, siis todella hieno se, koska mä ajattelen niin mun omaa mieltä ja omaa ajatusta ja omaa semmoista, kun lapset on nyt kaikki lähtenyt maailmalle, ne on viikot koulussa ja ne on niin kuin omillaan ja mä oon täällä nyt sitten, niin kuin, tiedätkö, tämä elämä on muuttunut, eletään uusia aikoja, niin mä ajattelin, että mulla on kaksi vaihtoehtoa. Joko mä jään suremaan sitä, että ne lapset lähti ja voi että ja ettiä että ja että ja mites nyt. Tai sitten mä lähden tekemään nyt sitä unelmaa, mistä mä oon unelmoinut tavallaan ehkä aina, mutta aina mä olen laittanut kaikki muut sinne minun edelle. Kun lapset on ollut pieniä, mä oon mm, tehnyt valintoja, että mä saan olla niin kotona ja mahdollisimman paljon ja sitten oli sitä ja tätä ja tuota. Niin tavallaan se, että mä oon ottanut mun ajattelutapaa. Se on ihan totta. Et ehkä musta on tullut mm, semmoinen enemmän semmoinen, että hei nyt on mun aika haaveilla.
ja mennä niitä mun omia unelmia kohti. Et ei mun tarvii niinku ajatella sitä, että no mä oon nyt tämmöinen keski-ikäinen ja nyt on tässä Mm, ja sit näin. Ei, mm. koska mulla on aivan huikeat suunnitelmat. Ja mä niinku, oon tavallaan semmoista intoa täynnä niinku, enemmän kuin ehkä koskaan mun elämässä. Joo, joo, ja siis tuo just, että niinku, siis tavallaan niinku se, että ää, se on hirmu tärkeää niinku se, että oli se elämäntilanne mikä tahansa, niin sitten että oikeasti tavallaan niinku tekee niitä valintoja, koska se, että jos ajatellaan, että meidän elämäntilanne on hyvin eri, silti me tehdään Mm, käytännössä tässä nyt samaa mm, juttua yhdessä, ja se mahdollistuu meille molemmille. Mutta tavallaan, että kyllähän se vaatii valintoja aina se elämäntilanne. Et se ei tarkoita sitä, että jos on pieniä lapsia ja niin edespäin, niin kuin mulla nyt tässä on monen ikäistä lasta, mutta siis tavallaan se, että niin sehän ei tarkoita sitä, että jotkut asiat olisi automaattisesti multa poissuljettuja. Mutta toki se on siinä mielessä poissuljettu, että mä itse teen ne valinnat. Että esimerkiksi mun arvomaailmassa semmoinen, että mä en olisi sitten tässä läsnä lasten kanssa tai että mä tekisin vaikka reissutyötä tai jotakin muuta, niin se ei tavallaan käy mun mm. arvomaailmaan ja se on mun tietoinen valinta. Mutta se, että mä teen niitä valintoja sieltä mun arvomaailmasta käsin hyvin vahvasti, mutta sitten taas toisaalta se, että jos ei ole ihan kärryillä ehkä siitä, että mitä ne omat arvot on ja mitä oikeasti elämältä haluaa, niin sitten sieltä voisi tullakin, tiedätkö, sitä ristironkkelia, että ei oikein että tuntuu, että tämä ei tunnu hyvältä, mutta sitten jotenkin on ihan jumissa sitten siinä omassa elämässä, että miten tätä voisi lähteä muuttaa. Mutta sitten sä sanoit tuossa myös tosi tärkeä asia mun mielestä niistä unelmista. Miten se meni se nimenomaan siinä taulussa se teksti? Oota, musta oli niin hieno. Ilman hulluja unelmia ei synny viisaita päätöksiä. Joo, niin tavallaan se, että mä oon tästä vähän tuolla ehkä sosiaalisen median puolellakin sitten puhunut viime aikoina, mutta siis nimenomaan se, että uskaltaa unelmoida jostakin, niin sehän Mm, on se tie muutokseen. Eli tavallaan, että me uskalletaan visioida se, että hei, mä haluaisin tuota. Ja, ja tavallaan, että ne unelmat voi olla ihan hulluja, ne voi olla ihan päättömiä, ne voi olla tosi absurdeja, isoja, ja tavallaan voi tuntua, että no en mä tiedä, voinko mä koskaan tuonne päästä. Mutta sitten se, että kuitenkin jos systemaattisesti tekee asioita sen asian eteen, tekee valintoja sen asian eteen, niin, niin kyllähän tavallaan aika paljon on semmoista, mitä voi sitten saavuttaa. Mutta se, että se vaatii niitä tietoisia valintoja ja toisaalta mm. se vaatii myös sitä uskallusta unelmoida, koska onhan siinä aina, jos sä jotain lähdet tavoittelemaan, niin siinä on aina se riski, että tiedätkö, tipahat kovaa ja korkealta Ja se, mitä niin se sanotusti. vaatii, niin se vaatii sinne omalle epämukavuusalueelle menemistä. Jos me Joo, mietitään tätä, todellakin. niin miten paljon me ollaan nyt sun kanssa menty tavallaan sun epämukavuusalueelle, pois sieltä sun tutusta ja turvallisesta tavasta toimia, mikä on Mm, mulle taas aivan täysin luontainen tapa toimia. Niin tässä mm. nyt tullaan taas siihen, mistä puhuttiin niin alussa, että kun et sä voi verrata ittees kehenkään muuhun. Ja niin kuin Kyllä, mulle joo. moni sanoo, että helppohan sun on nyt tehdä ja helppohan sun on nyt keskittyä, kun sulla ei ole lasten harrastuksia ja sulla ei ole sitä ja sä kerkeät, mikä Mm, sun, kun sä saat olla siellä vaan ihan yksin. mm, Kyllä, mutta sitten pitäisi muistaa myös se, että mä olen elänyt sen ajan jo. Mä olen tehnyt sen valinnan silloin, kun tytöt oli pieniä, että mä en lähde töihin sinne oravan mm, pyörään, vaan mä lähdin hei oikeasti nenästä kiinni ja syvään päätyy liikunta-alan yrittäjäksi. Ihminen, joka ei todellakaan ollut mikään liikkuja. Hei oikeasti. mm, Inhos ihan hirveästi liikuntaa. Missään nimessä en ollut mikään yrittäjätyyppi. On vieläkin ehkä kaukana semmoisesta hyvää. Mun mies sanoo aina, että sä oot liian hyvä sydäminen yrittäjä, kun sä teet kaiken kaikelle mahdolliseksi niin, että sun ei tarvitsisi tavallaan saada siitä minkäänlaista korvausta. korvausta. Niin mä oon aina Niin. sanonut, että niin, mutta jos se ihminen
tavallaan hyötyy siitä sitten jotenkin. Niin sitten se oli ihan sille, että kuinka Mm. moni kauppias sanoo sulle, että ota vaan ne Mm. ruokat nyt ilman estettä, kun sä, kun vaan saisit siitä kuule syödäksesi, niin menisi hyvään, niin mähän Niin. suutuin sille alussa aivan järkyttävästi siitä, että ethän sä nyt jukolista sanoa mulle noin, että niin kuin, tai Niin. sitten mä olin sille, että helppohan sun on sanoa, kun sä myyt jotain tiettyä työtä ja tiettyä juttuja, ja se maksaa tän ja tän verran, ja sä toimitat sen perille ja teet tai kaivat tai näin, ja sä oot niin Mm. kauan Mm. tehnyt, ja kun sä oot just tollanen, niin sä oot, että myythän säkin. Mm. Mm. Myythän Niin. säkin jotain Niin. tiettyä juttua. Niin mä oon myös tästä tullut nyt itteeni, ja niin kuin oppinut ymmärtämään sen, että enhän mä ole mikään, niin kuin, eihän mun tarvii tehdä mitään kenellekään ilman edestä, koska mulla menee siihen aikaa, se on mun ammattitaitoa, mä oon käynyt siihen kouluun ja nähnyt vaivaa, mutta tää on just se, että niin kuin, sieltä kasvaa pikkuhiljaa, ja niin kuin se tietoinen valinta, niin kuin sanoit, niiden omien arvomaailmojen niin kuin, kautta, mulla oli ihan hyvä työ silloin, kun mä rupesin odottaa meidän Vilmaa, ja Mm. sitten mä tein vähän jotakin juttuja siinä välissä ennen kuin Emmi syntyi. Sitten mä päätin, että ei helkkarit, mä en lähde mihinkään kolmivuorotyöstä. Mä en todellakaan, ei oo, Ja mä hyppäsin siis aivan omalle epämukavuusalueelle. Mutta siihen se mun hullu rohkeus ehkä perustukin silloin, että mä lähdin sen putkimankan kanssa. Hei, mulla oli jatkoroikka, putkimankka, muutama jumppamatto ja mä lähdin vetämään Pylkönmäen urheilukentälle kahvakuulajumppaa, kun mä olin käynyt sen kahvakuulaohjaajakoulutuksen. Mm. Ja ihan vaan sinne soitellen sotaan. Siellä oli 13 naista ja kaikki oli ihan se, että vitsi, tää oli siistiä. Ja mä tein sitä jumppaa 10 vuotta. Joo. Niin, muutamana iltana viikossa, Pylköllä, muutamana iltana Karstulassa ja sitten jotakin kuntosalijuttua. Mä lähdin kuntosaliohjaajan koulutukseen, mä en ole koskaan käynyt kuntosalilla. Ja meillä oli kuukauden päästä seuraava lähijakso, niin mulla oli oma sali. Mä sanoin, että hei, mitä, että aletaan tekemään. Mulla ei ollut Mm. minkäänlaista ennakkokäsitystä. Mä en ollut ikinä. Mä sanoin yläasteella liikunnan opettaja, että ei kukaan tarvi yleiskuntoa mihinkään. Niin, se Justi. on turhaa skeidaa, että riittää kun voi hei, vaikka ottaa Marlboroa vähän öljyttä ja lähteä tiko. Mutta Niin. tiedätkö, tässäkin karma kosti mulle sen. Minun esikoisen synnyttyä, minulla oli 30 kiloa ylipainoa. Ja sen Mm. lapsen isän siskon lapsi pääsi Mm. ripille. Mm. Eli minun lasten isä oli tämän lapsen eno. Me mentiin sinne rippijuhliin. Se mun liikunnanopettaja, yläasteen aikainen liikunnanopettaja tuli siellä koputtamaan selkää, että onko sulla Sanna tuommoinen lapsi? Mä sanoin, niin se, että ootko missään vaiheessa ajatellut, että olisi tarvinnut yleiskuntaa? Että minkälainen synnytys oli? Mä sanoin, tosi nopea, 2 tunnissa hei taputeltu, ei mitään. Mm. Mutta sanoin sille kyllä, että kyllä, ja olin silloin vielä 25 kiloa ylipainoinen, niin sanoin, että nyt on joutunut hei, ja lähdin kävelemään 500 metrin matkaa. En jaksanut muuta. Mm. Ja Mm. siitä hei, on tultu 13 vuodessa sitten kuitenkin aika paljon eteenpäin. No Mutta ne oli nimenomaan. mun valintoja. Niin, kyllä. Niin. Joo, ja siis kyllähän se menee näin, että me niinku tarvitaan niitä herätyksiä jotenkin, niinku, että ehkä se on se meidän tämän ajan iso haaste jotenkin, että me ollaan niin vieraannuttu kaikesta siitä, mikä meille niinku luontaisesti tuo hyvää, koska me ollaan älylaitteiden äärellä niin paljon, me tehdään paljon istumatyötä, kun ennen ollaan liikuttu, niin Mm. kuin on tehty työtä liikkuen ja niin kuin ja sitten, että on niin kuin tavallaan kasvatettu se oma ruoka ja niin edespäin ja näin edespäin. Että onhan siinä niin kuin valtavasti tekijöitä, että miksi me ollaan tavallaan niin kuin hyvin herkästi ajauduttu sitten niin Se kuin semmoiseen ollaanko me jonkin mukavuuden sorttiseen halusia? pahoinvointiin. No Ollaanko me varmasti niinku, se on niin. sitä, joo, osittain kyllä, kyllä, kyllä. Mutta jos me vielä mennään siihen, että mitä sillä henkilökohtaisella kasvulla, mikä se sen määritelmä niin kuin olisi, niin suoraan ei tekoäly sitä mulle niin kuin jostain syystä antanut, mutta mä löysin tämmöisen yhdenlaisen määritelmän, että henkilökohtaista kasvua tapahtuu, kun yksilö tulee tietoisemmaksi omasta itsestään ja ryhtyy tietoisesti käsittelemään niitä omia toimintamalleja, asenteita, Mm. arvoja, tekoja ja tapoja suhteessa niihin. Eikö Niin. se on näin? Mm, Mutta aika fiksusti noinkin. mm, mm. Eikö vaan? Ja
sehän on kaikista ehkä haastavinta tässä kaikessa, on se henkilökohtainen kasvu. Siis se, että sä teet niille asioille ihan oikeasti, tai jos sulla on se unelma, se haave, se mitä kohti sä haluat mennä, niin et sä pääse sinne, jos et sä tee tiettyjä asioita. Monet mun asiakkaat, kun me lähdetään vaikka niin tekemään elämäntapamuutosta, niin me opetellaan yksi pieni juttu kerralla. Mutta tämän päivän ihmisillä Kyllä. on semmoinen ongelma, että kaikki mulle heti, mä olin ihan samanlainen. Meidän äiti sanoi aikanaan, että mä en halua olla ikinä sun kanssa silloin tekemisissä, kun sinä odotat lasta, koska sen olisi pitänyt siinä päivässä, kun sä teet sen testin jo eilen syntyä. Niin mä sanoin, no joo, Just. se voisi olla. Mä oon ollut tosi huono siinä tavallaan, että mä jaksasin, että mulla olisi pitkäjänteisyyttä. Se on Joo. ollut mulle aina se, että jos mä tänään keksin jonkun, niin se olisi pitänyt eilen olla jo tehty. Mm, Ja jos en mä heti ole oppinut jotakin, niin se on ollut pääsääntöisesti sitten typerää ja sieltä ja syvältä, ja mä en tarvitse tätä, ja mä en halua tätä. Mutta tämä yrittäjäura on opettanut mua siihen, että et sä voi niinkö tavallaan luovuttaa. Mullakin on ollut hei, sellaisia kuukausia, varsinkin kun lapset oli pieniä ja mä olin jollakin kodinhoidon tuella kotona ja sitten tein tosi vähän töitä, ei pystynyt nostamaan edes palkkaa, niin kyllä mä muistan niitä kuukausia, kun mä soitin vaikka meidän mutsille, että vitsi, jes, mulle jää 73 senttiä rahaa, kun kaikki laskut ja ruokalasku on maksettu ja kuukauden päästä tulee seuraava. Ja se oli ihan, no ehkä se voi olla onnellinen. Ihanasti musta tuli punakka, kun toi aurinko laski puun taakse. Joo. Ihan pikkasen käännä itseäni täältä. Mutta olin sillä, että totta kai mä voin olla, koska mä jäin Mm, plussalle, mä olin saanut hoidettua kaikki. Ja tavallaan mm, silloinkaan mulle ei tullut semmoinen, että mäpäs nyt luovutan tai en tee enää mitään. Ja nyt kun mulla on ihan selkeä haave, mihin mä haluan tämän mun elämäni viedä, niin mä oon ihan uudessa syntynyt. mm. Ja mun pitää mennä sinne mun epämukavuusalueelle. Mun on pakko ruveta tekemään tiettyjä juttuja tietyllä lailla. Joo, ja siis oikeastaan, tiedätkö, jos ajatellaan niin kuin, ylipäätään niin kuin sitä niin kuin lapsuutta, lapsuuden aikaa, ja jos mä ajattelen vaikka meidänkin koululaista, tai jos mä ajattelen tuota meidän puolivuotiaista vauvaa, niin tiedätkö, kyllähän se molemmat joutuu siinä omassa ympäristössään tavallaan niin kuin menemään sinne epämukavuusalueelle, koska siis se on se, missä se oppiminen oikeasti Mm. aina tapahtuu. Että se vauva niin kuin tuossa lattialla, tiedätkö, että se vaan niin kuin reenaa ja reenaa ja reenaa sitä hytkyttämistä, että miten siinä polviasennossa niin kuin keho vahvistus ja niin edespäin. Ja toinen sitten niin kuin, ää, aina ajoittain kamppailee niiden läksyjen kanssa, että miten se Mm. oppi menisi perille. Mutta että niin kuin epämukavuusalueellahan se kaikki niin kuin tapahtuu. Ei se tapahdu vaan silleen, että kaikki on aina niin kuin mukavaa ja kivaa ja se ei ole niin kuin sitä semmoista niin kuin, ä, oikeaa elämää. Aina ei voi olla kivaa Ei. ja aina ei voi kaikki mennä putkeen. Ei aina ei kaikkea voi myöskään paikata sillä, että sit se on jonkun muun syy. Joo, ei. Niin, Ei. koska se on yksi sellainen asia, mitä mä oon ehkä huomioinut, niin aina on joku, jota voi syyttää. Mm, Ihmisillä on monesti yhteiskunta, kyllä. Mm, terveydenhuolto, mm, vittumainen pomo, typerät joo. kaverit, tosi Mm, ärsyttävä vaikka joku työmatka tai joku. Aina on joku tavallaan, että mitä voit syyttää, mutta sitten kun tavallaan muuttaisi vähän sitä omaansa, niin se voisikin olla. En mä sitä sano, etteikö itselläkin olisi, jos se tulee mieleen se. Ja se mikä on niin kuin siis sitä olin sanomassa ennen kuin lähdin taas, kun tää lähtee nyt taas tää juttu näin, että mä en kerkeä sanoa edeltävää lausta loppuun, kun mä aloitan seuraavaa. Mutta siis olin niin. sanomassa sitä, että kyllä siihen itsekin sortuu välillä. En mä missään nimessä en yritäkään esittää, että olisin täällä joku niin kuin herrantertty ja aina Mm, menisi mm, epämukavuusalueelle. En todellakaan ja äkkäilen välillä täällä kotona kuin pienet kersat, jos en osaa jotakin tai näin, mm, tai on vaivunsa, mutta ehkä ne on enää niin marttyyri, mitä on ehkä joskus ollut, että kun minulla aina niin ja nää, vaan mä oon niin kuin, että hyvin mm. ja nyt ja mennään ja tehdään ja näin. Mutta se, että ihmiset uskos itseensä enemmän, niin sekin veisi meitä jo paljon pitemmälle. Joo.
Niinpä. Hirmu paljon mä oon törmännyt myös siihen, että meillä on tietynlaisia ajatuksia siitä, niin kuin, niitä uskomuksia siitä, että me Mm. ollaan tietynlaisilla ominaisuuksilla varustettuja ja että ne on vaan ja pysyy ja että meistä ei voi tavallaan tulla jotain muuta. Vaikka mehän voidaan oppia, kun me vaan tehdään ja kokeillaan, niin mehän voidaan oppia erilaisia asioita, erilaisia taitoja. Ja Ja se silloin, mikä kun me on, opitaan mitä tahansa asiaa, niin mehän tullaan siinä paremmaksi ja silloin niin kuin, mikä, kyllä, mm, ja sitten tavallaan se, että kun me ei voida periaatteessa muuttaa mitään muuta kuin meitä itteemme ja meidän omaa käytöstä. Me ei mm, voida kyllä, muuttaa meidän puolisoa, me ei voida muuttaa mm, meidän pomoa, me ei voida muuttaa meidän ystäviä, me ei voida mm, muuttaa tätä yhteiskuntaa, me ei voida muuttaa mitään muuta kuin meitä itseämme ja just sellaisiksi, miksi me halutaan tulla. Mutta mm, tämäkin on sellainen asia, että kun sä muutat ittees ja lähdet menemään kohti sitä, mitä sä haluat olla, niin aika usein siinä myös se sun ystäväpiiri, se porukka, kenen kanssa sä oot, niin muuttuu, mm, vaihtuu. Kaikki ei kestä. Tämä on uskomaton ilmiö esimerkiksi sellaisilla ihmisillä, jotka lähtee tekemään elämäntapamuutosta. Ja jos ne kertoo siitä jollekin, että mä oon nyt vaikka päättänyt, että mä en syö pullaa päiväkausia, niin se mm, sosiaalinen paine siihen pullon syömiseen on ihan uskomaton. Miksi et syö? No kyllähän nyt yhden pullon voi ottaa. En nyt ymmärrä tuommoista, toi on ihan älytöntä. Että mm, tavallaan se, että se pelko siitä, että se toinen pystyy muuttumaan, niin kuin tulee sille lähipiirille aika kovaksi. mm, Ja sellaiseksi, että mitäs hitto, jos se onnistuukin? Mitäs sitten, jos se onnistuukin? Ja mä en pysty muuttaa itteeni. Ja mun täytyy yrittää vähän, että no älä nyt ja miten nyt. Hyvä esimerkki, kun mä esimerkiksi silloin, kun tytöt syntyi, niin mun neuvolatäti sanoi mulle hyvin fiksusti, että muista Sanna, että sä olet aina niiden lasten äiti, olet sä niiden kanssa tai et, että käyttäydy sen vaatimalla tavalla. Ja mä vähän aikaa mietin, että onkohan käyttäytynyt jotenkin joskus huonolla tavalla, kun mulle tolla lailla niin kuin sanoit, hän on hyvin tuttu neuvolatäti, niin kuin näin. Niin mä tein sitten silloin semmoisen tietoisen valinnan, että mä en esimerkiksi lähde mihinkään illaistujaisiin, että mä ottaisin siellä ja sitten mä menisin humalassa kotiin ja makaisin rapulassa siellä sunnuntait ja niin kuin näin, niin aika äkkiä loppuun ne kutsut, että tuu meidän glögi-iltoihin tai tuu meidän saunailtoihin, koska sitten mä olin aina se outo lintu, joka sitten, no en mä halua ottaa nyt. Mä kyllä mm. menin sinne ja näin, mutta se tavallaan se ei istunut siihen Niin, että juttuun. joo, Että joo, jos otat vaikka kerran vuodessa ja meet, ja sitten tykkäät olla vaikka viikonloppuja kotona, tai lähet jonnekin, niin kuin nytkin me lähdetään lauantaina käymään Helsingissä yhdellä keikalla, niin me mennään sinne aamupäivällä autolla ja tullaan yöllä autolla pois. Ei meillä ole mitään semmoista, että lähdetään tikotikoja hotelliin ja aivan niin kuin näin. Niin tavallaan mm, se, että sä ootkin vähän outo lintu. mm, mm. Että sitten Joo, se joo, ja tavallaan se siis lähipiiri muuttuu. Joo, ja siis tavallaan niin se, että siinähän on se voima, että kun yksi löytää tiedätkö, sen kimmokkeen itselle, sen sisäsyntyisen palon, että nyt mä lähden muuttamaan, että mä oon niin riittävän kyllästynyt tähän, mitä mulla nyt on, että mä haluan niin muutosta. Ja sitten kun lähtee tekemään, niin parhaimmillaan siinä käy niin, että hän sillä omalla tekemisellään innostaa sitä lähipiiriä ja sitä Mm, muuta olemassa olevaa väkijoukkoa siinä kyllä, ympärillä myös muutokseen, mutta toki siinä käy hyvin herkästi niin että jos siitä ei lähdekään tavallaan niitä syttöjä, että useampi lähtee sitten tavallaan samaan muutosprosessiin mukaan, niin tavallaan se, että tavallaan se, että joukossa tyhmyys tiivistyy, niin se efektihän siinä käy sitten herkästi. niin. Ja sitten tavallaan se on myös meille semmoinen luontainen tapa, että kun mä oon opiskellut niitä stressiin liittyviä asioita, niin sitten esimerkiksi just se, että kun me ollaan lauma-eläimiä, niin just se, että kun joku muuttuu, ja se ei olekaan meidän kanssa samalla, niin se ei ehkä enää ajattele asiasta samalla tavalla, niin siitä jollakin tavalla muotoutuu uhka meille.
Ja varsinkin se, että jos se uhkaa sitä, tiedätkö, sillä omalla muutoksella ja sillä omalla olemassaolollaan jollakin tavalla sitä meidän sisäistä turvallisuuden tunnetta ja sitä, että me ollaan riittäviä ja me ollaan riittävän hyviä näin, ja tämä on ihan ok, tämä tyyli, miten mä elän tätä mun elämää. Niin jos siihen tulee tavallaan niitä vivahteita, että hei, ehkä tämä ei olekaan niin kuin ok, niin silloinhan me voidaan tehdä joko niin, että me otetaan siitä onkeemme, me aletaan tutkimaan sitä asiaa, että hei, pitäisikö mun oikeasti tehdäkin jotakin toisella tavalla, tai sitten me voidaan, tiedätkö, työntää se Mhm. syrjään ja samallahan me työnnetään myös se ihminen sitten syrjään, ei vaan pelkästään sitä asiaa tai sitä asiaa, mitä hän nyt sitten edustaa. Vitsi sä oot, tästä mä tykkään, koska sä pystyt, jos mä puhuin näin, niin sit sä ymmärrät, otat sieltä ne ja sit sä kerrot ne silleen niin kuin tolleen fiksusti. Siis tää on se, Ihanaa. mistä mä niinku, kato, kun mulla tätä täältä tulee niin kuin näin ja sitten se menee asiasta Mm, toiseen, niin sit sulla on tommonen taito, että sä nypit sieltä ne, että hei, tarkoitithan tätä. Nyt tarkoitin mm. juuri tätä. En osannut No sanottaa niinpä, sitä, mutta niin kuin ajatus sama. joo, kyllä. Mutta Ja mä luulen, tätähän se Sanna, on, että niin, se itsensä kasvu. Mä luulen kyllä, samaa, mitä säkin luulet. nimenomaan. Niin. Kyllä. Sä luulet samaa, että nyt on myös aika meidän päättää tämä jakso Kyllä, ja jatkaa kyllä, koska sitten seuraavassa. kyllä seuraavassa. Mutta kun lopetetaan tämä jakso, niin lopetetaanko tämä kuitenkin semmoiseen pieneen kuuntelijahaasteeseen? Joo, kerro sä. Mulla on sellainen haaste meidän kuuntelijoille, että jollakin tavalla, joko Spotifyhin kommentoimalla tai sähköpostilla arjenalkemia@gmail.com tai meidän jommankumman sosiaaliseen mediaan, laittaisitte aiheita, mistä te haluaisitte, että me täällä puhutaan. Sellaisia teidän elämässä olevia aiheita, mitkä liittyy näihin 3 kategoriaan. Ja Joo, miten me se nähdään ja koetaan, koska meillä on äärettömän paljon tutkittua tietoa näistä asioista, meillä on äärettömän paljon kokemuksia näistä asioista, meillä on äärettömän paljon erilaisia tarinoita, omakohtaisia plus muiden asiakkaiden tapauksissa, ja sitten meillä on paljon sellaisia juttuja, mitä me haluttaisiin tuoda teidän tietoon, mutta varsinkin niin, että ne olisi just niitä, mitä te haluatte. mm. Joo, ja siis mä ajattelen, että ihan ehdottoman mielenkiinnolla ja mieluusti otetaan vastaan myös ihan semmoisia täsmäkysymyksiä. Niin voidaan niitä sitten Kyllä, ottaa vaikka johonkin jaksoon. kyllä, Joo, ehdottomasti. Justi, hei, 6A-jakso. Aivan huikea jossain vaiheessa. joo, Kyllä, te saatte kysyä ja me sitten vastataan. Niitä kysymyksiä saa laittaa tulemaan milloin vaan. Mutta jätetäänkö tämä tähän? jätetään. Tehdään niin. Kiitos kaikille, jotka jaksoitte kuunnella. Tästä saattoi tulla taas vähän tarinaa, mutta me ollaan tällaisia ja tämä on meidän tyyli. Meistä on ihana, kun te kuuntelette meitä. Meistä on ihana tehdä teille tätä podcastia. Yes. Kiitos Sanna tästä Kiitos. illasta. Kiitos Sini. Moi moi! Moikka.